Anna Järvinen, sä oot todella kriitikoiden ylistämä, yleisön rakastava. Mediassa puhutaan jopa Anna Kuumeesta. Sä oot voittanut Ruotsissa monia palkintoja ja sulle povataan lisää palkintoja tämän vuoden aikana. Niin miten sä itse koet tämän? Tuoko se paineita vai onko se enemmän kannustavaa vai miltä se tuntuu? Ei oikeastaan ole tähän saakka tuonut mitään paineita. Ihan oikeasti, koska mä en ole ehtinyt ajatella sitä niin paljon. Mä oon niin kuin vaan työskennellyt. Ja totta kai se on kannustavaa. Voi olla, että se on niin kuin helpottanut sitä työntekoa, vaikka mä en ole sitä ajatellut. Että jos olisi ollut toisinpäin, niin olisi ollut vaikeampaa niin kuin löytää rauhaa tehdä, säveltää uusia juttuja ja niin edespäin. Mutta mä oon varmaan kokenut sen vaan niin kuin sen positiivisen palautteen, vaan niin kuin semmoisena jonain voimana, joka jättää mut rauhaan, niin kuin, että mä voin sitten vaan jatkaa. Ei mun tarvitse ajatella sitä sen kuin. Sä keikkailet sekä Suomessa että Ruotsissa, niin onko minkälainen ero tunnelmassa ja yleisössä eri maiden välillä? No yleensä Suomessa on ollut kauhean paljon lämminhenkisempi yleisö, spontaanimpi ja on uskaltanut näyttää positiivisia tunteita kauhean paljon enemmän kuin Ruotsissa. Eilen esimerkiksi me soitettiin Luulajassa, niin hiljainen yleisö, oli tosi vaikeaa. Varmaan mun kaikista vaikein keikka ikinä. Mä en ole ikinä ollut Oulussa aikaisemmin, soitetaan tänä iltana täällä, mutta kaikki minä ja mun bändi, mulla on aina kauhean iloisia Suomen tulosta, koska tuntee itsensä niin tervetulleeksi. Meillä on aina kauhean kivaa täällä. Sä olet myös kuvataiteilija ja sulla on ollut näyttely sekä Tukholmassa että Espoossa, niin onko luvassa lisää kuvataidenäyttelyitä? No joo, mä luulisin, että on. Ei mulla ole mitään suunniteltuna, mutta mä yleensä niin kuin mun luovuus, tai miksi sitä nyt sanoisi, se menee niin kuin yleensä, joko mä teen musiikkia tai sitten mä piirrän tai sitten mä kirjoitan. Ja nyt viime aikoina tämä piirtäminen on, niin kuin, on ollut selvästi tuntunut aika tärkeältä, että mä toivon, että tulisi vielä mahdollisuuksia pitää näyttelyitä. Ja siis pitää vähän vielä tehdä töitä, ei ole tarpeeksi juttuja vielä.